Siellä. Tää on niinku ihan sairasta hommaa. Morjesta. Nyt ollaan Norjassa ja perheen kanssa tultiin lomareissulle tänne. Eka käytiin tuossa Lofoteilla ja siellä rannalta heittelin vähän se. No niin, ottihan se. Nyt on kyllä, nyt on kala kiinni. Sieltähän se torska tullut. No niin. Ensimmäinen kala Norjasta. Torska. Semmoset pätkät sieltä ja nyt ollaan tässä Tennevolissa. Tässä on semmonen kämppä missä ollaan, niin sen on sitten vene ja kalavehkeet on käytössä, niin lähdetään tuossa kokeileen turskaa ja seitiä ja mitä kaikkea sieltä voi tullakaan vuonosta, niin lähdetään kokeilemaan, että tulisiko sieltä jotakin. Hyväoloinen moottori on kyllä tämä Tohatsu U6-heppan. Tuossa mitä päivällä kävin, niin tuntui, että tästä aika läheltä niin rantaa tuli niin kaikista parhaiten. Että tuossa syvemmällä kävin, niin ei sitä oikein tullut mitään. Tälleen aika läheltä rantaa, niin ei tästä varmaan 150 metriä, 200 metriä. Niin. Mutta en oo mitenkään niinku kokenut vuonokalasta, etten tiedä, mutta ainakin päivän perusteella niin kokeillaan nyt alkuun tästä lähempää rantaa taas. Nyt on kello niinkö 8:45 ja sitten 11:15 on niinkö nousuveen huippu, eli vesi on nyt niinkö nousussa. Ja mä en tiedä onko sillä täältä syvemmältä kalastettaessa niin merkitystä, tai onhan sillä varmaan jotakin merkitystä, mutta mun ymmärtääkseni ainakin niinku nousuveellä tämmöiset syvemmät rannat on aina parempia, että en tiedä sitten onko se niinku, jos tässä sanotaan, että parisataa metriä rannasta, että vaikuttaako se vielä tähän. En osaa sitä niin sanoa, mutta tämmöisillä kalustolla nämä on tosiaan mökinomistajan kalustoa, että järjet vermeet. Yksi oli tosiaan isompi kala kiinni, vaan se pääsi irti, että en tiedä olisiko se ollut oikeasti parempi kala, mutta tälleen mä lähden vaan nykimään ja se sitten jossain kotissa saattaa tärpätä. Päivällä joku kalavene tuli tuolta kauempaa ja se ajoi suoraan johonkin näille paikkeille, niin kokeillaanpa mekin nyt tästä, että onko tässä jotain. Mitähän mä oon yhdesti aikaisemmin täällä käynyt 4 vuotta sitten, niin silloinkin niin itse asiassa jostakin näiltä paikkeilta niin tuntuu, että tuli niinku kalaa, mutta saattaa olla, että se vaan tuntuu. En tiedä onko tämä sen kummempi paikka kuin tuo aikaisempikaan, mutta tämäkin on kyllä siinä mielessä tosi mielenkiintoista, kun täältä voi oikeasti tulla melkoisiakin mörköjä täältä. Onhan täällä kaikkia puna-ahventa ja kissakallaa ja sitten voi tulla niitä isoja turskia mahdollisuus saada, niin siinä mielessähän tämä on kyllä mielenkiintoista hommaa. Sitä ei tiedä mitä sieltä tulee. No niin, nyt on kala kiinni. Nyt olisi vähän parempi taas varmaan. Perustursk. Semmosta. Aivan ok ruokakala. Läheltä rantaa, tuli niinku vielä lähemmäs. Tässä tuntuu olevan aika paljon vettä ihan
lähellä rantaakin. Sieltähän se nappasi. Taas oli kalaa kiinni vaan. Pääsi irti. Nyt on taas kala kiinni ja tää tuntuu kyllä vähän paremmalta. Nyt on parempi. Ei nyt varmaan mikään jättiläinen, mutta pistää jo ihan mukavasti hanttiin ja pikkusen räikkäkin. Ei pääsi irti. Ha. Ei vitsi. Pääsi irti sekin. Se oli semmonen iltapisto ja alkaa kohta 11 ollen kello. Niin jo vaan nukkuun tältä erään. Täytyy huomenna, jos ei kovin paljon saja vettä, niin jatkaa sitten. Yli huomenna viimeistä. No niin, sitten nykästä turskat savustimme. Siitä. Niin, harjoitukset jatkuu. Vettä ripsii. Pistin sajettakin päälle, ettei kaasu. Vähän viilailin koukkuja ja... Niin jospa ne pysyis kalat paremmin kiinni. Vähän kaihertaa se eilinen kala. Se olisi ollut kyllä hyvän kokoinen. No niin, nyt on. Se otti ja pääsi irti ja pikkusen puotiin sitten uudestaan. Sehän otti kiinni. On hyvän kokoinen seiti. Kyllähän noita kelepaa onkin ja on ne kyllä vihaisia kaloja. Täällä vaikka nyt kuitenkaan tuo isompi on, niin kyllä se vaan jytkyttää mukavasti tuolla siiman päässä. Sain puutettua niin heti kohta nykäs uudestaan. Tässä jonkun sorttinen kalaparvi kohdalla. Lisää tullut. Ei se pääsi irti. Pääsikö se irti? Pääsi. Nyt täältä mä syskähän tämä kiinni. Tuntuu kyllä paremmalta jo taas. Tässä on kyllä jonkunlainen kalapaikka nyt. On se melko vinssaaminen toi. Vettä on niin mahdoton. On se melko vinssaa. Samanlainen seiti. Joku seitiparvi siihen sattui nyt varmaan kohdalle. Tuossa niin puti alas, niin se tuntui kun kävi joku nykäisemässä. Ja sit mä vähän kalasin ylöspäin ja pysäytin ja sit vähän niinku laskin taas ja taas kävi niinku joku nykäisemässä. Ja sitten mä laskin uudestaan. Eikö siis kelasin takas ylös ja niinku vähän matkaa ja sitten puotiin alas ja sitten kiinni. Vähän niinku siihen puotukseen otti kiinni. Niin vähän niinku heti on kalaa kiinni. Ei, pääsikö se irti? Onko se vielä se? Onko siellä jotakin? Ei siellä ainakaan enää ole. Mutta heti saman tien kun
vieheet on tuolla pohjassa, niin saman tien kiinni. Nyt vaan tarkkana, kun saadaan tuo pilikki tonne pohjaan. Siellä. Nyt on kyllä. Nyt on jonkun kokoinenkin. Vai onko ne vaan niin. Onko niillä vaan niin mahdoton energia? Ai. Tässä oikeesti saa vääntää kyllä. Tässä oikeesti saa kyllä vääntää nyt. Huhhuh. Ihan samaan tien kun sai tonne, mä en tiedä kerkeekö se pohjaan tuo pilikki, niin samaan tien kalaa kiinni. Oli se suuri. Oli se päivää suuri. Päivää suurin kala. Tupa piheillä tuosta. Nyt on vähän kauemmas tuosta mistä ne on. Siellä oli kalaa kiinni. Näin se kyllä. Se pääsi kyllä nyt. Miten se? Ne on niinku, ne jotenkin... Eipä oo tämmöstäkään ennen kokenut. Ne kesken puotuksen, niin jotenkin hakkaa tuota pilikkiä tossa. Huhhuh. Tämä on jo ihan älytöntä homma. Ne ottaa nyt tohon niinku tohon isoon pilikkiin oikein. Mä kyllä ihan älytöntä tykitystä ja nyt on kyllä iso. Nyt on kyllä ylivoimaisesti suurin kala kiinni mitä on tähän mennessä vielä ollut. Nyt on kyllä jo hyvän kokoinen kala kiinni. On kyllä hurjaa touhua. Jotenkin virta vei tonne kauemmas rannasta. Tuntuu, että mä en saanut siellä pilikkiä edes pohjaan, kun se virtaskin, niin jotenkin se heti kun ajoi tähän lähemmäs puotin pilikin, niin heti on se iso seiti. Ankaan mä nostamalla. Ja irti tuohon veneeseen. Semmonen seijen mötkylä. Mä alkaa tämä mun kala-astia täyttymään. Taitaa loputon seitiparvi olla nyt tässä alapuolella. Mutta jännästi menee nämä virtaukset tässä niinkö... Tää siinä tapahtui. Oliko siellä kalaa jo heti taas? Olihan siellä, ei kerta kaikki. Ei kerta kaikki. Tää on niinkö ihan... Tää on niinkö ihan sairasta hommaa. Loputon seitiparvi. Pitää varmaan oikeesti lopettaa tämä kalan jälkeen. On tää hauskaa homma. On tää hauskaa homma. Oikeesti meinaa käydä kätteen kyllä. Taitaa olla syönnillään nyt kun
Tai siis selvästi on. Ja sitten ne lyö tuohon isoon pilikkiin nyt. On lyönyt kiinni. Ei tämäkään mikään ihan sintti oo. No tämä on nyt tossa. Hei kun siellä on 2 kallaa. Voi kerta kaikki. Joo, siellä oli 2 kallaa, mutta niin. Sai onneksi ton toisenkin. Se pääsi irti tuossa venneen vieressä. Sain onneksi sen vielä nykästyä tuolla koukulla. Nehän ei. Se jäi tuohon pintaan kellu. Nehän ei tuosta se leviä sitten. Huhhuh. Joo. Semmosta touhua. Otetaanpas taas tonne vähän lähemmäs. Vielä 1 lasku. Eihän malta olla vielä kerran yrittämättä. Eipä tämmöstä kalantulua oo kyllä ennen täällä kokenutkaan, mitä on muutaman kerran kalastanut. Tuo ja melko pötkylä tuo suuri seiti mikä tuossa on. Ei se varmaan näe, mutta niin kuin siima menee nytkin, niin se menee ihan tosi kauas tuon. Jotainkin se virta meitä tässä kuskaa. Se taisi mennä pohjoille. Miksi se pohjoille? Joo. Mä ajattelin, että ne loppu ne kalat, niin lähdin kellaa ylöspäin. Tosta niinkö väliveestä otti kiinni. Näköjään nää puolella väliveessäkin nuo kalat. Se pääsi kyllä nyt irti. No joo, eiköhän jouva kalan pärkkäys hommille, jos vielä tälle iltaa pärkkäis nuo kalat vilerois. On siinä vieläkin on kallaa, mutta niin. Tossa tulin tähän ihan lähelle rantaan nyt, kun tuossa syvemmällä tuntuu, että se virta painaa niin mahdottomasti tuonne Vuonon perukkaa kohti, että nyt on niinkö taitaa 11 olla kello ja parisen tuntia on niinkö nousuveen huippuun. Niin, ei tähän saada pilikkiä tässä pohjaan, kun se virta painaa niin tonne Vuonon perää kohti. Niin. En tiedä tossakin mitä tuli osa noista kaloista, niin ne tuli siinä kun mä laskin, niin nekin saattoi olla, että ne otti sieltä, ei ne mennyt edes pohjaan tuo pilikki, niin ottivat sitä väliveestä. Ja sitten yksi otti sillä, että tosiaan kelasi, oli pitkästi kelannut pohjasta, siis varmaan johonkin puoleen väliin. Niin. Mutta että se oli kuitenkin 10 metriä pohjasta irti se pilikki, niin siitä otti kiinni siihen kelaukseen. Niin näköjään ne voi olla siinä väliveessäkin. Mutta onpa siinä nyt sitten kallaa, niin tietää mitä syö 2-3 päivää mitä vielä Norjassa ollaan. Seitiä voi syödä sitten aamupalaksi ja päivän lisäksi ja lounaaksi, vaikka iltapalaksikin. Saa kalat syöt. Joo. Olipa kyllä huikia iltapisto kalalle. Varmaan 1,5 tuntia ensin ihan tyhjää pilikiä, ei nykyään. Ja mä ajattelinkin, että pian lähtee kohta jo nukkuun. Niin. Sitten alako tykitys, niin se oli kyllä, oli loputon seitiparvi. Ja tosiaan siinä niin vieläkin on tossa kyllä kaloja ja nyki tuossa. Että. Vai en tiedä, onko nyt joku, täällä on nyt 2 kalavenettä näkyy tuolla, en varmaan tähän videolle näe, mutta tuolla eteenpäin. Jonkunlainen kalansyönti oli kyllä tälle iltaan. Joo. Mä lähden vileroimaan.
Siitäpä se vileroitin urakka alkaskin. Oli kyllä kommeita kaloja. Semmonen ämpärillinen siitä tuli vilettä. No lokeillakin peijaiset, että ne saa syötyä nuo perkkeet tosta. Pitää nyt vielä hehkuttaa, niin on se kyllä kaunis tämä maisema. Ei kerta kaikki. On ne kyllä uskomattomat maisemat. Mutta tämä oli tämmönen jakso. Pistähän peukkua jos tykkäsit ja kanavaa tilaukseen. Kiitos.